Jiluri tässä, terve. On kahvihetken aika. Ja pitää sanoa, kyllä tää on hyvä. Eilenkin tälle oli käyttöä, muun muassa pesiskentällä, kun piti tehdä pientä remppaa. No ei nyt iso remppa, mutta yksi juttu vaihtaa. Ja tässä on ollut niin kuin erinäisissä jutuissa, niin on ollut iso hyöty. Tämä on mulla kuitenkin ollut jo 1,5 kuukautta käytössä. Mutta mennään itse asiaan. Eli nyt on pientä asiaa olympuksesta. Eli mulla kamera menee takuuhuoltoon. Ja katsotaan, että mä uskoisin, että se menee takuuseen, mä en tiedä. Mä tein eilen ton huoltopyynnön sinne. Ja mulla jo eilen tuli viestiä siitä, että ne lähettää DHL hakemaan sitä, että laittaa pakkausohjeet näin. Eli olympuksellahan se toimii. Mulla on ihan normaali takuu. Että mulla ei ole nyt sitä erikoispakettia, missä olisi niin kuin lisäherkkuja, vaan mulla on normaali takuu, ja kun mä oon rekisteröinyt nää, niin näillä on 2,5 kuukauden takuu. 2,5 kuukauden, siis 2,5 vuoden takuu. Ja se, tää on nyt ollut mulla, no ei ihan 1,5 vuotta, mut kuitenkin. Tässä on tämmönen juttu. Tää kumi, mulla aikanaan Nikonissa teki saman jutun, että se jollain tapaa elää, ja se on nyt venynyt, eli nyt näkyykö se tossa tarkentaa. Eli tää on näin irti. Plus sitten se on täältä. En tiedä kuinka hyvin se näkyy. Se on tostakin niinku näkee, se antaa periksi. Se on täältä näin elänyt. Eli täältä näin samalla lailla. Se on niinku löysä. Ja tästä on löysä. Jossain asioissa löysäkin on hyvä, mutta tässä ei. Pitäisi olla tiukka ja timmi. Eli katsotaan mitä ne sanoo. En tiedä yhtään kauanko se kestää. Mä informoin teitä kauanko tää huolto kestää. Mutta tässä on myös toinen juttu. Eli itse kameras on käytännössä tää ongelma. Ja mä oon nyt oottanut vähän aikaa, että mä en tarvii nyt välttämättä kameraa heti. Ja tässä näkee, että tää on vielä rallin jäljeltäkin vähän pölyinen, niin pitää vähän putsata sitä. Mutta siis toi. Siis tämä ongelma tässä. Eli se on tuolta asti, se on koko matkalta käytännössä nyt irti. Ja sitten se täältä näin kanssa rupeaa tulemaan niin kuin yli. Eli jotenkin se on niin kuin lämpö tai joku muu vastaava vaikuttanut, kun mä oon pitänyt. Mulla on varmaan niin kummat kädet, niin se on lämpö laajentunut tai muuta. Ja tätä niin kuin ainut mitä voisi tehdä, niin on leikata ja sitten liimata uudelleen. Mutta kun tää on takualainen vehje, niin mä laitan se takuuhuoltoon. Ja toinen, koskien tätä putkea, 12-40 Proota, 2.8 Proota, niin itse asiassa vastavalosuoja, siinä tuli. Mä oon kuullut, että esimerkiksi 40-150 tai 40-150 2.8 Proossa on ollut vastaavaa ongelmaa, että siellä on mennyt vastavalosuoja rikki. Niin tässä kävi näin. Tää meni palasiksi. Eli täällä joku liimaus tai tämmönen petti. Niin tää on toinen asia, mikä mulla nyt laitetaan huoltoon ja katsotaan, että mitä ne sanoo. Todennäköisesti sieltä tulee uusi tämmönen vastaava. Nyt tippui toi tappikin, mutta mä laitan se takaisin. Että mä esimerkiksi tein semmoisen pikafiksin, että kun tää oli tässä kiinni, niin mä laitoin teipin palat tuolta, niin se pysyi sillä kasassa. Mutta tässä on joku liimaus on pettänyt. Ja PS. Mä pahoittelen että toi kamera hakee. Tässä on ilmeisesti pikkasen liian vähän valoa. No mut tämmöset jutut näissä olympuksista. Ja katsotaan kuinka siinä menee. Mä en tiedä yhtään, että kun ne eilen kysy tai sanoi sitä, että ne lähettää hakemaan DHL ja antaa pakkausohjeet, niin mä en tiedä, että milloin ne konkreettisesti hakee ja kauanko se on sitten tien päällä. Mutta tää on mielenkiintoista seurata. Eli nyt on torstai 30. päivä ja eilen 29. päivä mä tein sen huoltopyynnön sinne. Ja pitää vielä sen verran sanoa, että tässä on nyt paljon uusia juttuja tullut, eli on tullut Note 9, on tullut Mavicilta, eli Mavic Pro 2, Mavic Zoom, tämmöisiä juttuja, monia juttuja, ja minä en ole nyt tehnyt videoita niissä, mutta mä voisin tehdä niistä omat mielipiteet, tämmöiset videot, plus sitten mä voisin kertoa tuossa mun puhelimesta S9 Plusassa, että mitä mä oon siitä mieltä.
koska se on ollut nyt mulla 2 kuukautta käytössä, niin aika hyvin pystyy vertaamaan jo Note 8, miten se mun mielestä toimii verrattuna siihen. Eli niin mä en nyt rupea vertaamaan Note 9, koska, tai johonkin muihin, vaan siihen, mikä mulla on oma kokemus. Mutta katsellaan. Mä tein lisää videoita, nyt on ollut pientä taukoa, niin kuin huomaatte, parta on kasvanut aika ruhtinaallisesti. Katsotaan, että tuleeko musta joulupukki vai Miki. Joulupukkina voisi olla se hyvä puoli, että se olisi lisämaksu siitä, että parta on aito. Lapset saa kiskoa parrasta. Olisiko siinä idea? Näin mä tiedän. No joo. Mun ties. Jeluri kiittää, kumartaa. Palataan taas. Moro.